Mä oon Minna Palmroth, laskennallisen avaruusfysiikan professori. Ja avaruusfysiikka on ala, joka tutkii lähiavaruuden olosuhteita. Ja lähiavaruus, niin kuin kaikki muukin avaruus, on täynnä plasmaa, eli aineen neljättä olomuotoa. Ja avaruusfysiikan tutkimus on tärkeää monista syistä, mutta yksi tärkeimmistä tällä hetkellä on se, että nyt eletään uutta avaruusbuumia. Esimerkiksi Suomella, jolla viime vuonna ei ollut vielä yhtään satelliittia, niin tänä vuonna voi olla jo 5 satelliittia. Eli satelliitteja lähetetään kiihtyvällä tahdilla avaruuteen. Ja voi olla vaikea kuvitella sellaista laivayhtiöä, joka tekee suuren investoinnin ja lähettää laivansa merelle ilman, että ymmärtää ollenkaan, minkälaiset olosuhteet siellä merellä on. Ja tästä syystä myöskin avaruusfysiikan ja avaruuden olosuhteiden ymmärtäminen on tärkeää.